Huomenta. Tänään on lauantai ja tänään on viimeinen koulupäivä. Eli tänään on todistusten jako ja kevätjuhla. Tuli siis ihan jäätävä kiire aamulla, tai siis äsken. Mä otan aina yöksi mun sormuksen pois ja mä en löytänyt sitä mistään ja sit alkaa tulla paniikki, kun pitäisi oikeasti lähteä. Ja nyt mä tajusin, kun mä tähän istuin, että mä oon siis puoli tuntia etuajassa. Et mun piti mennä sillä junalla, mikä menee vasta puolen tunnin päästä, mut nyt mä menenkin täällä vähän aikaisemmalla. Ei enää pää pysy mukana, kun alkaa olla aika väsynyt. Mutta joo, tervetuloa seuraamaan mun päivää. Moi! Hyvin. Mulla on nyt kesäloma. No niin, nyt on kesäloma alkanut. Ei kyllä vielä, ei tunnu siis yhtään siltä, että nyt olisi kesäloma. Vaan on semmonen fiilis, että no, tässä alkoi viikonloppu, mut ei. Joo, nyt sitten olisi edessä parin kuukauden kesäloma. Ehkä se tässä vähitellen sitten tulevina viikkoina iskostautuu tai sitten viimeistään maanantain lentokoneessa, mutta olipa kivat tilaisuudet. Mä itse asiassa kävin 2 eri kevätjuhlassa, 2 eri koulussa. En tietysti voinut hirveästi kuvata niistä mitään, mutta nyt on 6 sitten hyvästelty ja toivotettu kaikille hyvät kesälomat ja hyvin fiiliksin, niin vitsi, kivaa. Mä tulin tässä käymään kotona. Mä mietin, että mä voisin vähän pakkailla, kun tosiaan lähden ylihuomenna. Mulla on tuolla kaikki vaatteet levällään, niin jos sais vähän pakattua. Ja sit muutaman tunnin päästä mä suuntaan takaisin koululle ja meillä alkaa karttakepin katkajaiset. Mutta ehkä mä nyt tässä hetken vähän fiilistelen ja sitten pakkailen ja sitten lähden takaisin Helsinkiin. Siis huomasinpa, että mulla on tullut siis reikä tänne kainaloon. Voi ei. Kyllä sen nyt pystyy parsimaan. Tosta vähän pari ommelta kiinni, mutta mä en kyllä nyt tänään lähde tekemään sitä, joten mun pakko vaihtaa tää mekko. Toivottavasti mä en ole tänään ihan hirveästi ollut kädet ylhäällä tuolla. Tässä on mun tämmönen hieno pikku kasa. Siellä on kaikki eri vaatteet, mä oon sovittanut niitä ja vähän nyt pohdin, että mikä lähtee mukaan ja mikä ei, mutta tämmönen pieni projekti tässä olisi, että tää täytyisi nyt sitten tästä siivota ennen kuin mä lähden. Nyt on sohva siisti ja mä nyt laitoin tohon nyt mukaan tulevia asioita. Ja sit mä myös tohon ikkunalaudalle niin kerään sellaisia juttuja, mitkä lähtee mukaan. Jotenkin kauhean vaikea pakkaa mukaan, koska sit perus on kylmä ja Meksikossa on kuuma, niin sit täytyy vähän ottaa huomioon niin kun molemmat
molemmat sääolosuhteet ja ihan hirveästi ei ole tilaa sit pakata, niin tästä tulee mielenkiintoista, mutta ehkä ihan hyvä, että ne alkuun tälleen järjestelee ja sit lopuksi voi vaan sulloa ne niihin laukkuihin. Mä voisin itse asiassa esitellä, mä kysyin tuolla Instan puolella, että mikä olisi semmoinen hyvä reppu, joka menisi käsimatkatavaraksi, mutta sitten kuitenkin, että sinne niinku mahtuisi oikeasti sitä tavaraa. Ja mä sain ihan hyviä vinkkejä. Ja mä olin menossa Motonettiin ostaa semmoista yhtä. Ja itse asiassa kävinkin jo kerran vaan Motonetissa, mutta niitä ei ollut siellä. Niin sitten mä ihan sattumalta tossa pari päivää sitten mä vaan kävelin jonkun semmoisen, en mä tiedä mikä se oli, joku basaari ohi. Ja sitten mä ajattelin, että mä menen katsoa, jos siellä olisi jotain semmosia kivoja kesävaatteita, mitä voisit käyttää tuolla. Mutta ei ollut. Mutta sen sijaan siellä oli parikin tämmöistä ihan hyvää reppua. Mä en tiedä, tää ei varmaan ole mikään merkki. Personality tässä lukee. Mutta tää oli kyllä mun mielestä, tää niinku sai mun pisteet siitä, että tässä on tosi monta tämmöistä erilaista taskua. Tuossa edessä, tossa. Ja sitten kun tän vielä avaa, niin jo sivuissa on myös sit tämmöiset, mihin saa jonkun juomapullon. Mut sit kun tän avaa, niin mun mielestä täällä oli vielä sisälläkin semmosia erillisiä taskuja. No yksi tommonen erillinen tasku kuitenkin. Niin sit mä ajattelin, että tää on varmaan aika kätsy. Tämmönen. Mun mielestä ihan hyvä. Tän lisäksi mulla tulee rinkka selkään. Ja sit mä otan vielä semmosen vedettävän lentolaukun. Tadaa! Mä teleporttasin itteni tänne Helsinkiin. Mä oon nyt matkalla takaisin koululle. Meillä on tänään siellä semmonen työntekijöiden yhteinen illaistujainen lukuvuoden kunniaksi. Ekaksi syödään pizzaa ja sitten ilta jatkuu siitä karaoken merkeissä. Mä en varmaan siellä hirveästi mitään kuvaile, mä haluan keskittyä iltaan, mutta tiedän jos jonkun klipin sieltä sitten kuvaan. Mut hei, kiitos jos katsoit tähän asti videoa ja me nähdään sitten seuraavissa vlogeissa ihan kohta Meksikossa. Moikka!